Dorothy, neitikö se siinä? Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Taisit tulla tapaamaan kuningas Peltistä. Tuolla hän on. No, mennäänkö sitten? Taitaa olla paras kävellä portaat ylös. Hurja, miten painava tämä hevonen on. Katsopa tuota, pelätti. Sehän esittää otsin velhoa, joka antaa sydämen Peltiselle. Peltinen on niin ylpeä sydämestään. Ja minä olen ylpeä aivoistani, jotka sain otsin velholta. Niiden ansiosta minä osasin olla kuninkaana. Olithan sinä viisas sitä ennenkin. Teidän majesteettinne, täällä olisi puheellenne pyrkijöitä. Vai niin? Dorothy, näitikö se siinä ja pelätti? Elka nähty aikoin. Voi, miten mukava nähdä taas, mutta miksi sinä tulit tänne? Voin kertoa sinulle sitten myöhemmin kaiken. Tipkin on mukana. Muistathan sinä kai hänet. Hänhän oli sen noidan mukana, joka oli muuttanut itsensä kissaksi. Kukas se tuo on? Kurpitsakallo, minun tekemäni. Kalle Kurpitsakallo. Erikoinen henkilö, niin kuin me muutkin. Tämä näyttäisi sahapukilta, ellei sillä olisi päätä. Tällaisen päällä minä sahasin puita. Kappas kummaa, osaako se liikkuakin? Se on elävä sahapukki. Ja se osaa juostaakin hurjan nopeasti. Ei sitä kyllä uskoisi, kun katsoo sen jalkaa. Sen jalka meni matkalla poikki. Minun isäni korjasi sen. Minua kyllä pelotti ihan hurjasti, että pääni putoaa ja vaikka halkeaa. Usko jo, et saa sanoa minua isäksi. Etkös sinä olekin ollut Smaragdikaupungin kuninkaana, pelätti? Olen. Siitä minä haluaisinkin puhua. Vai että sillä lailla? Ei sitä vain uskoisi, että tytöt tahtoisivat kukistaa noin kiltin kuninkaan. Ei siinä mitään, jos he vain osaavat hallita paremmin kuin minä. Mutta minä kyllä pelkään pahinta. Ne tytöt alkoivat heti kerätä itselleen jalokiviä. Vai niin, hullusti. Minä tulin tänne siksi, että... Minä... Arva, haluat, että minä autan sinua. Niin. Autanhan minä oikein mielelläni. Kiitos. Arvasinhan minä, että sinä auttaisit. Me viisi ja minun kiiltävä kirveni kyllä päihitämme sellaisen tyttöjoukon. Ei, mutta kuusihan meitä nyt on. Muista, puuhevonen, se ei osaa edes pelätä. Anteeksi. Huomenna sitten lähdetään matkaan kaikki kuusi. Ja tänä iltana syödään oikein vahvasti. Salam.
Oikein mukava lähteä joskus vähän liikkeelle. Kuninkaana olo on joskus vähän pitkästyttävää. Onko sinusta niin minustakin on? Olen oikein iloisella mielellä ja niveleni liikkuvat luistavasti. Öljysin itseni äskettäin. Valon jalkaa tuntua jo paljon paremmalta, kun sinua kuuntelen. Kunhan tullaan johonkin kauniiseen paikkaan, voidaan pysähtyä syömään. Niin, vaikka jonkun kauniin joen rannalle. Ei, ei, joen rannalle. Minä ruostun jossain vahingossa vettä päälleni. Jäädään vaikka johonkin kauniille kukkaniitylle. Minäkään en enää pelkää, niin kuin puuhevosen jalka on korjattu. Eikös olekin mukava lähteä retkelle, äitiherra? Hyvä, että meillä on rohkea mieli, mutta vihollinen on kyllä väkevä. Niin, ja jos Mombi Muori on tyttöjen puolella? Niin, mutta miksi hän ei jätä minua rauhaan? No, miksi sinä pysähdyt noin yhtäkkiä? Kummallista. Katsokaapas. Auringonkukkiahan ne ovat. Merkillistä. Ei tässä kasvanut auringonkukkia, kun me tulimme vinkkujen maahan. Oh, takanakin on kukkia. Eiväthän ne voi. Kyllä, ne lähestyvät tosiaan. Näin paljon auringonkukkia. Jäädäänkö tähän syömään, isä? Minun aivoni sanovat kyllä, etteivät nämä ole mitään mukavia auringonkukkia. Oh! Oho!